suomalaisia syrjitään. Korkeakoulujen opiskelijavalinnoissa suomalainen joutuu huonompaan asemaan verrattuna ulkomaalaiseen, koska suomalainen joutuu pääsykokeisiin ja ulkomaalainen ei välttämättä joudu, vaan valinta tehdään paperivalintana. Ja sitten vielä semmoinen kummajainen, kun ulkomaiset opistotutkinnot nostetaan täällä, tulkitaan esimerkiksi, jos jostain muusta maasta on tullut varsinkin jostain päiväntasaajan suunnalta, niin heidän opistotutkintonsa muuttuu täällä korkeakoulututkinnoksi, noin kummasti vaan. Mutta suomalainen ei voi korottaa opistotutkintoaan korkeakoulutasoiseksi. Ja tämä on oman kansan sorsimista ja muiden suosintaa. Kaiken lisäksi ulkomaalaiset opiskelijat eivät ole maksaneet Suomelle mitään koskaan veroja ja sitten vievät opiskelupaikan suomalaisilta ja suomalainen kelpaa vain maksumiehen paikalle. Ei tämä voi olla oikein. No, tuossa kun nyt puhun näistä kouluasioista ja Suomen koulutusjärjestelmästä, niin siellä on monta muutakin semmoista kuin pielessä. Esimerkiksi tähän AMK-tutkintoon ei olisi pitänyt siirtyä lainkaan, vaan olisi korotettu nämä vanhat opistotutkinnot vaan ylemmälle tasolle. Ja asia olisi ollut sillä siisti, että ei Ruotsissakaan mitään AMK:ta ole ja hyvin tullaan toimeen. Ja sitten ihmettelen tällaista tilannetta, että kun Helsingin sosiaalivirastossa oli joskus ollut joku virka auki, niin sinne haki suomalaisia ja sitten yksi ruotsalainen tai ruotsalaisen koulutuksen käynyt, jolla oli lyhyempi koulutus. No niin, tämä tuli valituksi, tämä lyhyemmän koulutuksen saanut, koska Ruotsin koulutusluokituksessa sen maan tutkinto on luokiteltu ylemmälle tasolle, vaikka se on koulutusajaltaan lyhyempi. Ja taas jäivät suomalaiset nuolemaan näppejään. Siis kun kukin maa määrittää itse nämä kriteerit, mikä on korkeakoulututkinto ja sen nämä asiat, niin tämähän pitäisi olla sitten yhteismitallinen ja Euroopan laajuinen, mikä on korkeakoulututkinto ja mikä ei. Mutta kun kyseisestä maasta annetaan virallinen paperi, että se on siinä maassa pätevä, niin se oli totta kai, se oli sitten myös Suomessa pätevä. Ja pidemmän koulutuksen saanut syrjäytettiin silloin. Tämä on aika merkillistä, tämä suomalainen byrokratia. Se keksii vaikka minkälaisia säädöksiä, että vaan saadaan asiat mahdollisimman hankalaksi ja vaikeaksi.